valmiina. Ja ota kirves. Kellot lähti käyntiin ja sitten mentiin. Ja siellä lähti ensimmäinen ja osu. Voisin sanoa ilman mitään se kummempia on se kaunista katsoa, kun mä näen eessä näen tässä kuinka Tiina suoriutuu komeasti. 2 minuuttia on mennyt. Ja aika monta, jos katsotte vaikka kenen pinoa tahansa, niin kyllä sillä tunni istu saunassa jo komeasti. Mites Vadek, puu vai sähkösauna? Sähkö on Vadekilla, mites Mika? Sekä että. Mites Tiina? Puu sauna. Ja kyllä se näkyy. Niin kuin huomaatte, tyylejä on erilaisia. 4 minuuttia jo mennyt. Sitten siellä vähän niin kuin huomaatte eri taktiikoita. Mika rupesi pinomaan varmaan. Pikkasen rupeaa painamaan takareidessä, kun se venyttelee sitä. Mites yleensä? Paljonko aikaa? Onko siellä kellään kellot käynnissä? Mikä johtaa? Kohta ollaan puolivälissä. Eiköhän vedettä 3-kertainen hurraa huuto kannustuksen. Hurraa! 5 minuuttia vielä saatte hakata. Ihan niin kuin varmaan hurmiossa suurin piirtein. Mutta sinne se vaan uppoo toi kirves tuonne puuhun. Erilaisia tyylejä on. Mika rupes venyttämään taas takareittä. Se voi olla, että kun se on varustautunut tommosella vähän paksummalla housulla, niin siinä voi olla vähän hiki. En osaa sanoa. Jos palataan vielä sääntöihin. 40% tulee klapien määrästä. Pilkontatekniikasta, työturvallisuudesta 30. Klapipinon, jos sellainen löytyy, laadusta 30. Sitten muuta tulee prosentteja, jos niitä tuolla matematiikalla niitä ei kyllä jää paljon enää, mutta ja iästähän saa bonuspisteitä ja ilmeisesti, no naiset tietysti saa se 10% tasa-arvon vuoksi. Se on selkkää tasa-arvoa. 10% tulee iästä. Viimeinen minuutti lähti liikkeelle, että nyt sitten vaan semmoista tasasta maltillista suoritusta vaan, eikä mitään ylimääräisiä riohumisia siihen loppuvaiheeseen. Yllättävää ei kenelläkään niin sanottua hutilyöntiä ole ainakaan täältä katsottuna vielä tapahtunut kerta. Älkää nyt enää sitten, kun viimeinen minuutti menee, ruvetaan 30 sekuntia jäljellä nyt. Ja nyt niitä pinoja sitten näin vinkiksi kannattaa nyt sitten vielä tehdä, jos vielä aikoo muutaman tehdä. 20 sekuntia jäljellä. Ja 15. Ja sitten lasketaan 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 ja Kirvesjärveen! Ja nyt sitten yleisöltä raikkuvat aplodit. Ja me aloitetaan heti suora haastattelu. Ei pureta hanskoja vielä pois. Tiina, saat tästä mikrofonin käteen. Oliko elämäsi hienoa 12 minuuttinen? Tämä hengästynyt olo on, että ihan kohtalaisen tyytyväinen on suoritus. Mikä oli niin kuin sun taktiikka? Tarkkuus. Ilman muuta, rauhallisesti, pitkäjänteisesti. Yleensä sieltä tulee. Ihan niin kuin nainen kaikessa on. No Antti, sun vuoro. Kerros kuulumiset, että ei varmaan ihan samoja verpejä kuulla, vai? Joo, ei rauhallisella tyylillä alusta loppuun saakka ja
aika varma, että sillä on hyvin lähellä tuota samaa sijoitusta kuin Sauli Niinistöllä oli. Eli niillä jalanjäljillä ihan mielellään mennään eteenpäin. Milloin seuraavat presidentinvaalit on? En nyt välttämättä tuota tarkoittanut. Jos kerran Salen niin jälkiä, kun ei olisi huono vaihtoehto ollenkaan. Kyllä mä äänestäisin, jos Antti olisi ehdokkaan. Mietipä sitä sitten. Mutta sä oot tyytyväinen tulokseen. No joo, ei siinä tullut. Se oli pari vähän tiukempaa puuta, mitä piti iskeä paikkaan. Millä minuutin kohdalla huomasitko yhtään? Joo, se oli siinä 5-6 minuutin paikkeilla, mutta ei siinä mitään, että keskityy oman rauhallisen suoritukseen ja muille. Mutta kovat on kilpailukaverit, täytyy sanoa, että kyllä nämä on kovia halkomiehiä ja naisia tässä vieressä. Joo, sä otit tuon lopun hienosti. Mä huomasin, että selkeästi olit säästänyt vähän tuohon loppukirin. Kyllä, olisi tässä mennyt vielä muutama minuutti lisää. Mika, miten se tuntui varuskunnan jälkeen? Sä olit siellä armeijassa. Mä luulen, ensin kun katselin sun suoritusta, että sä oot ollut kipinä Mikkona, että sä et ole paljon hakkaillut, mutta ilmeisesti, ja takavenytys oli hieno. Näytätkö vielä meille kaikille sen? Joo, noin. Eikä tullut pikkupyykkiä. No niin, eli minkälainen suoritus sun mielestä se oli? Alku meni ihan tosi hyvin, sittenhän se alkoi jo hengästyttämään. Siihen asti meni tosi hyvin. Ensimmäisen 30 sekunnin jälkeen. Melkein minuutti meni. Eikö tuolla mitata ja näyttää siltä, että sä oot vähintäänkin sijoittunut tänään 4 parhaan joukkoon? Kyllä mä uskoisin, jos ei mitään yllättävää tapahdu. Joo, pistet siellä tulee, eikö niin? Kyllä. Vähintään, sitähän sitä lähdettiin hakemaan. Mahtavaa. No, mutta nyt sit kysytään, miltä Vadek viime vuonna tuli voitto. Minkäs näköinen fiilis jäi tästä päivästä? Oli tosi raskas. Kova kuuma, että hiki tuli ja tosi kova porukka. Sä olit ainoa, jolle tuli hiki. Kukaan muu ei ole. Joo, mutta se rehellisyys pitää arvostaa. Ja aina mä oon aina sanonut, että pikkasen pitää liioitella. Että se niin kuin vaikka jos niin kuin Anttikin huomaa, että ihan päämärkänä, niin ei sanonut mitään hiestä. Sano vaan ei, mutta sulle vähän hiki jo. Tai sulle tuli tosi paljon hiki. Mutta onko Pino tyytyväinen? Tai onko se hyvän näköinen sun mielestä? No minusta aika hyvä. Että... No niin minustakin, mä olen samaa mieltä. Se ei voita kuin itse, mutta toisiin niin kovia. Jaa, se on, jos taso on näin kova. Onko kukaan muuten koskaan saanut sitä täyteen? Ei. Ei niin, en minäkään usko siihen, jos näinkin kovan suorituksen tekee. No nyt yleisöltä kysytään, että jos nopeasti kysytään voittajaa, niin kertokaas nyt, Antti on numero 1, Tiina on numero 2, Vareko numero 3, Mika numero 4. Kuka voittaa? Numero 1 käsi ylös, jotka kannattaa numero 1. Se on vähän tuo kannatus nyt. Se on vähän semmoinen, se on niin kuin niillä rajoilla, että... Mut on, ja huomatkaa, ne on kuitenkin hymyilee iloisesti. Ehkä ne ei tiedä, mitä piti äänestää. No kyllä, ne tiedä. Numero 2, mitäs Tiina näen? Kyllä nousee käsiä. Nousee. Ja sitten Lapineuvos Vadek, nouseeks käsiä? Nousee siellä. Otit sä koko Viron suvun mukaan tänne? Ei. Joo, nää on kaikki kuitenkin sun tuttuja väkisikin. Ja mites Mika, meidän Asikkalan oma poika? Kyllä, kyllä. Mika, ei sun tarvi. Tää koski vaan yleisöä. Mutta ymmärrän innokkuuden, koska hän on vähintään 4. Eli nyt otetaan tuomarista lavalle. Eikö niin, että meillä alkaa tulokset hahmottuun. Ja nyt jännittää. Nyt jännittää. Otetaan kilpailijatkin tänne lavalle. Nyt tässä tapahtuu semmoinen asia, että tuomaristo kertoo perusteet, kuka ja miksi ja miten sijoitukset määräytyy. Mähän seison melkein täällä keskimmäisenä. Mä yritän häivittää itseni. Ja toivottavasti ensi vuonna olen kilpailemassa. Mutta nyt tuomaristo kertoo päätökset, miten tässä tapahtuu. Aloitetaan tietenkin ensimmäisestä pistesijasta, eli kuka oli tänään 4. No niin, neljänneksi sijoittu. Kunniakkaasti klapeja tehnyt Antti Kaikkonen.
No sitten mennään tuohon kolmanteen sijaan ja tota, siinä syntyi hyvin tasainen mittelö. Ja tota, kolmanneksi sijoittui sitten Mika Halme. Ja tota, kakkospalkinnon sitten pokkaa tänään meidän näkemyksen mukaan Tiina Eklund. Tämä oli niinku ravitermeeni, niin tässä oli tällainen tasapää suoritus, mutta naispisteet niin ratkaisi tämän kakkos- ja kolmossijan. Eli tota, hyvin tasainen suoritus. Ja sitten klapineuvos Vader Vider otti toistamiseen voiton. Onneksi olkoon. Tietysti me haluttaisiin vähän kuulla nyt tuomariston perusteita. Oliko siellä missään vaiheessa hajontaa, miten tämä loppuratkaisu, miten me päädyttiin siihen, että tapahtuuko siellä muutoksia, kun kuitenkin aika monta osa-aluetta oli, mitä piti huomioida. No tota... Jos nyt aloitetaan esimerkiksi klapien määrästä, varmaan siinä Vadek oli selkeä, mutta ykkönen. Joo. Kuitenkin. Työturvallisuus. No, työturvallisuuden osalta niin, Vaderin tekniikka oli ylivoimaisesti turvallisin ja liikkeet oli hyvin harkittuja ja näkyy, että klapit on myös saatu hienosti pinoon. Ja sitten oli, no laatu tietysti täytti tämän saman. Mites tommonen freestyle, vapaa tyyli, erottuko siellä kukaan edukseen? No tota, kysyit tästä laadusta, niin tää noin sanotusti naissilmä nyt oli tässä niinku valttia, eli Tiina Eklund teki kaikista laadukkainta työtä tässä, että tuomari oli sitä mieltä. En toki minä, mutta... Se on pakko, koska miehet oli tuomareita. No sitten, jos katsotaan, niin, Tiinan ja tämän Mikan tulokset on hyvin tasaväkiset ja Tiina sitten saa sen 10% naishyvityksen, niin, hän sillä sijoittuu sitten kakkossijaan. Että tämä oli meidän yksimielinen ratkaisu. Joo, tässä juuri jo kokoontui äänestys. Tästä ei saa protesteja tehdä ja varmaankaan ei ole siihen edes syytä. Me annetaan kilpailijoille vielä isot aplodit ennen kaikkea siitä, että te tulitte ja teitte tästä klapikilpailusta taas kerran ikimuistettavan. Aplodeja, hyvä yleisö. Antti Kaikkonen, Tiina Eklund, Vadek Vider, Mika Halme. Kiitos paljon. Kiitokset kilpailijoille. Kasku on siellä käynnissä, mutta...